Kuullessa Diana, mikä on vialla? Sun käyttäytyminen on muuttunut, ootko sä jostain suuttunut, en tiedä. Mun pakko tietää, onks musta kaduilla jotain kuulunut, oot yhtäkkiä niin murtunut. Diana, kerro mulle, onks meistä tähän vielä? Diana, voiko tän raiteille takkas viedä? Diana, kaikki peli laitan ihan kaiken tiskiin. Jos sut menetän, joutuu sydämeni kipsiin. Sulla on vapaa tänään, mut on keikal. Tänä vuonna mulle ei ole aikaa reissaa. Toivoit matkaa Italiaan tai sit Kreikkaan. Valitettavasti et saa passissutta leimaa. Tai silleen, tää on nyt kurauta on kumana. Mulle ei oo ennen ollut mitä, sit kiitän Jumalaa. Tunteet tonnen lankeen masennuksen humala. Tää raha toimii parannuskeinona niinku purana. Tai silleen, mulla on traumoihin. Vyön sijasta pidin farkku